Kastoni. No niin aina. Loppuun kuoli. Kolme kuoli siinä samasta, oli Crossfires. Niin hyvä, kannattaa pikkusta Conquestia nyt. Tää on paljon hauskempaa mun mielestä. Mä otan medikin. Vaihtelu. Otaks mä taas sit supportin? Mä voisin ottaa jonkun LMG nyt, kun tässä on vähän etäisyyttä, niin siltä voi niin tuella hyötyä. Voisin mä ottaa jonkun saitin sitten. Airon saiteella. Mapa. No. Enää tonne... Aina sun gunshipia kaikkee eilen. Gunshipia, ui saatana. Okei. Ui vittu, että tässä on räjähtää. Posahtanut mulle päästä. Muuttunut tuomuksi tää. Niinku aina. Mikä toi asia hävittää? Se näytti niinku tää pienessä versiolta. Se leijuu vaan tossa ilmassa. Ei vallataan jo itse asiassa. Mä en pysy pistä käskyä sit. Ai jaa. No hypätään pois tässä kohta. Ne saa sen gunshipin ekan, eli me saadaan... Hyppä ulos! No niin, ne sai gunshipin. Tyyppi! Apua. Joo, just niin. Mä tapoin sen. No vai! Kiva kamo sul, no sä oot tumma. Kenellä? Tolla yhden ketä kuolee ja sanoo just niin. Hei! Tää vaan mennä. Kuuletteks tää, kun mä huudan? Hei! Se on tommonen. No niin! Voi Jeesus! Mä milloin? Mä voisin C4-sta se. Hei mua tähdätään. Help. Mä en pysty helppaa. Kiitos. Tapoin se. Kiitos, mutta... Wow, gunshipi, joo. Se tuli vaan vup! Oi vittu, mä kuolin siihen nyt. Vittu, mä en mä tuun, menkä me ei, likka! Okei, okay, vittu! Kuoli hei. Se yks tänne. Kuoli ne. Joo, mä tapoin se. Näköjään. Meitä tulee helaa sinne. Joo. No, että yks kehittää. Hei, kato! Ammus boksi tosta. Mitä me tehdään täällä? Ainakin tiedä. Aika vittu alle. Jos toi gunshipi saadaan alas. Onks sul toni se siinä? Ei tietenkään. Onks tää kakkonen? Kakkosen joo. Onks tää? Et vaan kuolko niihin? Ei, tuolla infantry tuolla kulma, möykyn takana tuolla vestissä. Tuolla, aika helvetin kaukana. No, mä rupeen keitsemään. Joo, mä näen. Pysähtyy, mä saan hittiin. Noni. Antakaa mä oon musit. 84 killas tulikin mukavasti. Ainoa saitit ja suppressori. Joo, kaikki siihen, kaikki luodat. Siellä on lisää, siellä on lisää. Joo, mä oon menossa. Mota pistooli. Oi saatana. No, mä sain sen. Näytti aika hauska. Oh, no niin. Nyt alko helvetti. Toni! Mitä te lennätte muuten? Sä tyyppis joku tyyppi. Sä teetään siihen yks vaan siellä. Mä oon elossa. Mä oon yrös. Mitä mä oon siinä eriä? Juusko. Äkki Toni! Tee jotain! Toni vaan kääntyy. Missä se on? Missä se on? Ai! Miks te juoksette tolleen yhdessä kannassa? Mä juoksen ekana. Anttu seuraa mua. Noni. Apukaa itse siellä. Spread out. Vittu. Anto se taas täysin pois. Blub. Vittu on hieman. Mua pelottaa. Tipu taivaan. Tappakaa Jooni, älkää mennä. Mä kuulen ajoneuvo. Joo, siellä on joku jeeppi tulossa. Ei toi oo jeeppi. Mä menen. Heippa. Ui saatanen mekkaa ja ei sattuu mun paratsaa. Mä hän lensin. Oikeesti vai? Oikeesti vai? Pratsa. Mä oon musaan täysin. Niin sit tuli sinne vihollista sisälle. Mulla oli yksi luoti jäljellä tässä aseessa, mä en edes tiennyt sitä. Vittu Toni. On ei se tullut confrontationiin. Mä puukotin tuon kerran, tuli... Oi mut ammutti, hei mitä vittua? Anto mun kitti. Oh, se puukot, siinä on melee death tag vielä toi. Mitä vittua? Mä kuulin Juha puukotus, mä vaikuttaisin sen taakse ja... Noniin, kiitos. Puukotin se. Kahden Juha puukotus oikeesti. Me menetään E, kattokaa vittu 4 täällä ja tää pysyy paikoillaan. Ah, tossa on syy. Mulla on smavi. Mulla RPG. Osuma! Mulla on C4. Tuolla on infantraa. Mua ammuttiin. Ammuttiin siis. Minut ammuttiin. Ok.
Okei, no, me menetään tää alue. Hitto on 13. Kaikki näkyy äsken kartissa, niin on kaikki infantry. Mä osuin sitä varmaan naamaa vittu, se on ihan kuollut. Kiitos. Engage, saan sitä mulkkuu, kuoli. Kiitos. Mitä vittu siellä tapahtuu? Ei täällä vielä muutama. Tikittääks tää? Ei. Mut ei siellä vastapuolella on tyyppi Gekon. Toiset puolet. Joo. Toiset puolet. Ja mä juoksen ekana, niin katsotaan mistä ampuu. Jos se ampuu. Vittu siitä, mulla on se LMG. Mä se on tos boksin sisällä. Puukotin jonkun täält. Insinööri oli se. Joo. G36 ja sillä pitäis olla ilman mitään. Okei, mä en oo ottanut kattonut sitä ollenkaan. Miten on se gunshipi vieläkin? Onks se vielä? Parasuutin. Se oli minä, eikö mä tee. Ei ollu, siis minä mäkin taisin kuulla se. Se oli myös kunnossa jeppi. Ei jeppi, ku... Kuin kaikki. Oh, oh shit! Ai vittu, se ampuu. Mä kuolin. Backlight here. Juosko. Ei vittu, joku toni kuolta. Onko levyä, boo? Ei. Meidän pitää ottaa vaan yksi medikki ja loput insinöörein tyyliin. Ja yksi support. Loput insinöörein. Hei, älkää pysykö ne vittu lähellä, mä yritän ampua sitä smavilla. En osunu. Puuu. Ei vittu. Mitä ne ei koskaan niissä videoissa oikeesti? Destroyeri. Tankki. Voi vittu. Ei siinä infanteri juoksee teidän seassa. Okei. Okay. Kaikissa videoissa ne ei koskaan osu niin täydellisesti, mut mun täytyy osaa niinku 100% täydellisesti. Puolin. Juoska! Vittu, kun toi Toni puhuu kaikkee ihan täysin, mitä me ei halua kuulla. Mä en oo keskittyä, mitä se... Aha. Jaa, taas jotain, ja sit toinen taas. Infanteri. Gunshipi, mä menen sinne. Okei. Okay. Heti kun mä pääsen. Voi vittu. Okei, okay, tää on warnings kylläkin jotain gunshipi. Joni, varoittaa, mitä kukaan on siellä. Ai se on kuollut vai mitään. Älä tuu elvyttää, et mä en haluu enää tulla sinne takaisin. Vinkl disable, oikeesti. Joo, menetettiin toi gunshipi. Siellä on niinku hävittäjä vaan. Siinä on paikoillaan vai ampuja, ketään ammu sitä paitsi minä. Gunshipistä. Okay. Mene siellä sitten. Hyvä battle roll. Mä olen sitä vaan spesialisaatio, Joni. Joo. Joo, mä sanoin, että et sä vaan niinku unohda nyt kaikki muut. Battle roll. Me faget. Battle roll. Joo, mä teen. Mitä vittu, mä koottais mitään tästä pelistä. Mä näen, et sä teet battle rollia. Mä luotas sun. Me faget. Niin kiva, kun toi yks noita hävittäis, niin ketä vois spawnaa muuhun. No mä oon siellä kuiteskin. Niinpä. Mistä te ootte onnistu spawnaa? No kun siellä. Ei, koska Anto meni fagettina tonne videon chattiin. Tää Kettina räjähtää käsi täseen. Aton. Ne meni chattiin, tähän. Are you retarded? No ei tajuu. No niin, se on valattu, auttakaa. No niin, no okei, mä sain sen ammuttu päähän. Grab sister. Mä vetään siellä jotain spinniä. Joo, spin, wow. Au. Tampuu nortista, tai tuot nortvesti, nortisti välistä. No. Mä tuon tornissa. Vitu rubber banding. Lagi paskaa. Älä aja minun päältä, kiitos. Niin, juokse vaan. Mene. En mä osu siihen tästä. Osu. Thanks. Jonon puukotin taas. Sarkoa. Mulla on ongelmia täällä. Vittu täällä ketään. Noniin, mä sain taas tapettu yhden. Vittu. Tankki. Ei kun siellä on vaan sä oot täällä itse asiassa, okei. Niin, mä murhasin yhden sniperin jo tuolta. Ja mä katsoin vaan noitten nimi tuolla kaukana, mä luulen, että oot kaikki siellä. Mä en oo itse asiassa koskaan ollut näissä taloissa sisällä. Nää on paljon hienompia kuin muiskentissä. Joo. Et ois medikki, vitun vale medikki. Joo. Kiva, mennään paljon mulla smaleja. Vale lääkäri oikeesti. En mä vale. Mä oon ihan niinku. Destroyeri tuli tänne. Anton. Mun nimen löytää Valvirastakin, kuvittele. Saatana, nimen löytää Valvi... Onks tää tän häiskis välitin New Area Operation? Joo. Toni tuu kyytiin nopea. Missä oot? En osunut. Tankin mulle se viola. Mä osuin sit. Älä mun päälle. Vittu mä disabled. Osuin. Ei osu tullu disabled tai mitään. Joo, mä osuin sitä vaan siihen etusuojaan, niin. Se tappoi mut. Osuin taas. Joo, niin se team kill ja mä tapoin RPG:n sen. Okei. 58 destroy assist.
Mä havokki. Mun kyydissä on joku. Kyden kauhean. Ei se ollu sun vika. Sitten on. Kyteikö sille pitää aina pahoitella. Oot saanut heitä helaa. Siin pitäis olla helaa. Avaa! Noniin. Mennään. Tulee menkiä. Helvettiin. Ah, se oli oma, joka sinne kiinni. Mä luulin, että se oli joku vihollinen penkimus. Ei, saanko mä ilmasuporttia tänne? Mä yritän etsiä niitä jo. Missä täällä on ongelmia? Siellä... Okei, mutta eliminoidaan täältä. Täällä on hävittää mun perässä. Oli siinä vielä. Ei vittu. Ammu sitä, voi vittu! Mä en laittaa luokseen. Mä tuun. En pysty korjaa tätä. Voisitko tehdä jotain? Aha. Mitä vittu? Ai siellä on miinoja. No me menettiin meidän toi paska. Kauheet Antto vetää hirveet 360 koko ajan täällä näin vaan. Täällä oli jossain sit niinku kaks vihollista. Mä oon niitä metsästänyt hetken aikaa. Oot sä varmaan niinku kreenis? Ei ne mun mielestä oo. Mä kyllä oon scoutannut sen silleen. If you say so. Niin, kos sieltä tulee joku. Tulee tankkeja paljon ainakin. Mitä me äänestää? Mulla on ihan semmoinen. Ei täällä vihollis insinöörejä kuulee. Tää mä tiedä, onks ne insinöörejä jotenkin. Striket karkan kautta 5, kiitos. Kaikki pistää vitosen chattiin. Nää on kaikki sit konkuesti, ei oo yhtäkään konkuesti larkea. Vittu, tossa talossa on. Helvettiin. Ei kuollu. Faggots. Ei oikeesti, hei. Yks kuoli. Ai toi on toiseen puolen porukkaa tää, mä spottasin, se kuoli. Tää ei saa elvyttäkään täs makaakaan, joku tuo niin. Kauhee. Sä tuo halunnut oikeesti elvyttää mun, sä oot tommonen faggot. Okei. Siellä on vielä joku siellä, ei oo enää ilmeisesti. Supportti oli vielä siellä sisällä. Wow! Mä kuolin team kill. Oikeesti. Se tappoi igla... Mihin se tappoi meet iglalla? Kopteri tippui siihen. Kattokaa taakseni. Aaaa, okei. Okay. Gunshipi tappoi mut. Satalevelin gunshipis. Okei, okay, kiva se. Oikeesti. Oikeesti. Se on sitten M4. Joo, mä huomasin jo. Ei M4, ouch. Tässä on difference. Tässä on... Et joku on kuollut meidän ruumista. Okei. Okay. Täällä on vihu mun puolella. Siinä on flashlight, mä näen se. Ah, okei. Okay. Boomerai, kääpira, joo. Ota sen Kittings on supportti. Hui, toi melkein ajaa mun päälle. Anna sillon, se nipu. Se niinku visi kuitti ajaa mun päälle. Se törmäs seinät. Oot se pakittaa littausta. Niin. Sniper! Sniper siellä on ihan sikana vihollisia tuolla Southeastissa. Toisen puolen tiet vai? Eikö Northeastissa? Joo, toisen puolen tiet. Insert my RPG. Snyder. Mä näen. Paras tyyppi. Ei kuollu. Miks ne hajottaa ne rakennukset? Tai sit kuoli. Suppressin kilasit. Ei ne romahda, mutta pysy seinät tuohon. Vittu! Kilasit 3-1. Kilasit 3-2. Mä käydän sen kittiin. Mä osuttiin, mitä vittua. I has located some plastic explosive. Onks miinat tuolla verran? Yes. Joo, siellä on tota siinä kauemmas kreinissä, niin siellä on Snyderi sitten kattoo sinne tota B:lle ja A:lle päin. Ihan että jos vaan saatte mahdollisimman, niin ampukaa se. Joo, mäkin näen. Ihan pitumpi, niin klintti, mut näkyy. Spot bonus. Yes. Se on elos vielä, kuitenkin. Joku muu. Okay. On siellä myös. Mitä vittua? Aha, täällä on tyyppi. Mä osuin siihen. Koita moraa. Aha, tapettiin. Laskuvarjolla. Tässä on luote, jos tarvit. Killan siis 4-8. Mä osuin sitä ilmeisesti päähän heti sille yhden luodin, millä mä vaan osuin.
tyyppi menee tuolla. Älä mennä edet. With an M-tar. Mennäänkö tonne C-lle? No meillä on käsky siis D-lle, okei. Okay. Mä chopaan. Ui mä Smavilla. Wow. Joo, Smavilla, kyllä. Smavilla, niin. Sniperi! Joku tuli mun eteen! Anton! Sun naama vasi! Ei vittu gunshippi! Takaraivo niinku piipun sisällä. Anteeks. Joku otti insinöörikin. Ah niin, säkin oot insinööri. Ja sit joku vitun homo tekee jonkun vitun... Mikä toi on saanut? No, mitä näistä? Drive vaan. Tää on tää vitun 44 kernel, joka ei osaa yhtään mitään. Gunshippi raiskaa aika hyvin tänne. No niin, gunshippi tappa mut! Miten ne onkin noin vittu tai... Joo, mutta se on nyt... Siis niillä on ne hävittäjä dominoi, niin toi ilmatilahan täysin. Mut silti me voitettiin tämähän sataselle ihan sen takia, koska meidän ground force oli sit niin paljon parempi. Niin kun me vallattiin kaikki ne, niin. Mistä kiitsarin näistä syystä? Kotehän kuoli. Tuolla juoksee tyyppejä, mua ammutaan. Mut ammuttiin älyisiä kultasella. M-tari ihan mun vierestä, M-tari ihan mun vierestä. Siis tapetti, okei. Okay. Mä menen tänne piiloon, mä en oikeesti pysy selvis. Selviä näitä. Vihmu tapoin sen. Hey, can I have a vehicle extraction? Hey, can I die? Vittu, en mä haluu mitään vittu vehicle pickupia, vaan mä haluun nää Sniderit tuolta saatana. Satana kuole muku. Joku tulee mua kohti. Kuoli. Millä sit melkein se? Ei älä hevettiin. Mene pois valtasalueelta. Elvittäkää. Mist? Vittuu. I'll be dead. Wow, mut ammuttiin Smavilla. Joo, se oli taas toi vitun 30 levelinen, eikö 40 levelinen, eikö? En mä tiedä, mä ehtin kattomaan, kato vaan mun spot-bonuksia. Joo. Te vaan hyppäs sieltä alas ja ampu heti sua Smavilla naavaan. Mä oon sitten Iron Sighti sniputteja. Se tyyppi. Mä oon tässä takana. Tön tön tarran tarran tön tön. Yes, it's dry. No niin, mulla on taas Mavi. Mitä sä teet? Sniper! Kuuluu jostain. Jotin one. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Okei. Okay. Kahvaat on Merik Noobi. Ei viit, on se tän 16. Venytteli. Bum bum bum. Koko ajan. MP3? What is this? What is this? Nyt ei tuu sen tää. You finished top 16. Stanto, you finished top 1. You finish first. Niin, mä olin kuullut. And that's not such a good thing. Niin sitä Anton, onks sä kuullut semmoista asiasta kuin primature ejakulation?